Moi vaan kaikille. Syksy on kovaa vauhtia käynnissä ja niin on myös Herran rukoustyö War Roomissa. Asiat etenee hengessä todella nopeasti ja mä haluan jotenkin vaan sydämeni pohjasta kiittää jokaisen teidän palvelemista Herra Sebaotin rukousarmeijassa. Te teette ihan mielettömän hyvää työtä Herran johdatuksessa. Ja me todella saadaan jo nähdä, miten Jumala toimii Kristusruumiissa ja miten se erottelu on kovasti käynnissä. Puhdistus ja Jumalan sanan linjaaminen. Ja nyt kun me aletaan näkemään sitä, niin on tärkeää muistaa, että vaikka me nähdään sitä koko Kristusruumiissa, niin me nähdään sitä myös meidän omassa elämässä, meidän sydämissä, siinä meidän vaelluksessa Herran kanssa. Tämä ei ole jotain työtä, että me vaan jonnekin ulospäin rukoillaan, vaan se kaikki lähtee samalla myös meidän sydämestä. Meidän sydämet on myös etulinjalla tässä työssä, kun me tätä tehdään. Jumalan sanassa kirje hebrealaisille luku 4 jae 12. Täällä lukee näin. Jumalan sana on elävä ja väkevä. Se on terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka. Se iskee syvään ja viiltää halki sielun ja hengen, nivelet ja luiden ytimet. Se paljastaa sisimmät aikeemme ja ajatuksemme. Ja jakeessa 13 jatkuu. Jumalalta ei voi salata mitään. Kaikki, mikä on luotu, on avointa ja alastonta. Hänelle, jolle meidän on tehtävä tili. Et kun me rukoillaan Jumalan sanan kanssa linjassa, niin tarkataan kuuliaisesti, kun se Jumalan sana, se hengen miekka, tulee myös erottelemaan meidän sielun ja hengen, nivelet ja luiden ytimet ja sisimmät aikeemme ja ajatukset. Herra on puhunut, että on äärimmäisen tärkeää, että meidän sydämen asenne on tässä rukoustyössä. Et samalla kun sä teet tätä työtä koko Kristusruumiissa, niin mä haluan olla avoin. Mä haluan olla avoin, että sä saat tehdä sitä sanan linjausta ja puhdistusta mun elämässä, mun henkilökohtaisessa elämässä. Että Herra tutki mun sydän ja linjaa mun elämä ja kaikki mun teot ja sanat ja ajatukset, Herra, sun sanasi kanssa samaan linjaan. Että Herra puhdista. Herra, mä haluan olla se tahraton ja rypytön. Herra, mä haluan valmistautua samalla kun mä saan sun armosta rukoilla Suomen Kristusruumiin puolesta, Herra. Aloita minusta. Herra, aloita minusta. Ja mä haluan jotain myös mainita kuuliaisuudesta. Herra on tosiaan puhunut tuossa jokuisia viikkoja sitten, alkoi kovasti muistuttaa tästä kuuliaisuudesta ja me löydetään Raamatusta
Sana kuuliaisuus useaan otteeseen ja siitä myös kerrotaan Raamatussa, että kuuliaisuus on Herralle mieluisampaa kuin uhri. Eli sana kuuliaisuus, englanniksi obey, kun sitä tutkii tuolta alkukielestä eli hebreasta, sana shamah. Ja täällä on tämmöisiä määritelmiä suomeksi, mitä se kuuliaisuus tarkoittaa. Kuulla älykkäästi, huomata, totella, tarkkaavaisesti, huolellisesti, varmasti, suostua, harkita, julistaa, ahkerasti erottaa, olla tottelevainen, havaita ja ymmärtää. Kun kuullaan paljon Jumalan äänen kuulemisesta, niin koen, että nyt on aika siirtyä siihen olemaan kuuliainen Jumalan äänelle. Se on niin paljon enemmän kuin kuuleminen. Kun me ollaan kuuliaisia meidän rukoustyössä, niin ollaan myös kuuliaisia siinä, kun me kuljetaan Herran kanssa tätä matkaa ja Pyhä Henki alkaa näyttää niitä asioita meidän elämässä. Missä olisi linjaamisen tarve, missä olisi se luotilangan tarve meidän elämässä, meidän sydämessä, meidän ajatuksissa, meidän sanoissa, meidän teoissa, kaikessa meidän olemisessa. Niin kuullaan älykkäästi, huomataan, erotetaan ahkerasti, ymmärretään ja suostutaan siihen, kun Pyhä Henki tulee näyttää meille niitä alueita, missä on linjaamisen paikka, missä on puhdistuksen paikka, missä on parannuksen teon paikka. Kuuliaisuus on Herralle mieluisampi kuin uhri. 1. Pietarin kirje 5, jakeessa 8. Meitä kehotetaan pitämään meidän mieli valppaana ja valvomaan. Pitäkää mielenne valppaana ja valvokaa. Teidän vastustajanne saatana kulkee ympäriinsä kuin ärjyvä leijona ja etsii, kenet voisi niellä. Tiedättekö, yksi vihollisen strategia on kiinnittää meidän katseet siihen, että me nähdään vaan se tarve muissa muutokselle. Nyt kun tämä rukoustyö etenee Herran vauhdissa ja voimassa ja väkevyydessä, ja me aletaan näkemään asioita meidän ympärillä, on äärimmäisen tärkeä valvoa, ettei se vihollisen strategia vedä meitä kuin pässiä narusta, että me aletaan vaan kiinnittää huomiota siihen, että miten muiden tulisi muuttua, miten muiden elämä pitäisi linjautua Jumalan sanaan. Me kaikki tarvitaan tätä linjausta, puhdistusta ja Jumalan armoa tähän aikaan. Mutta ei hätää. Me halutaan olla niitä Herran
palvelijoita ja Jumalan lapsia, ketkä haluaa olla kuuliaisia ja ymmärtää ja näkee ja valvoo myös sitä omaa tilaa. Tämä on ihan mieletön paikka, missä me saadaan olla Herran kanssa rukoilemassa näitä asioita. Ja välillä se voi olla vähän myös haastavaa, koska kyllä vihollinen vastustaa tätä työtä kovasti. Mutta Herra lupaa sanassaan antaa meille voimaa ja väkevyyttä yltäkylläisesti. Jesaja 40 ja 31. Täällä on tämmöinen ihana lupaus. Mutta kaikki, jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman. He kohoavat siivilleen kuin kotkat. He juoksevat eivätkä uuvu. He vaeltavat eikä väsy. Ja mä kiitän siitä, että Herra, joka on väkevä ja voimallinen, vahvistakoon jokaista teitä rukoussoturia. Ja antakoon Herra viisautta yltäkylläisesti kaikkeen työhön ja vaellukseen hänen kanssa. Ja muistetaan laittaa Herra sinne ensimmäiselle paikalle. Hän on meidän pää. Häntä me kunnioitetaan. Herran pelko on viisauden alku. Ja häntä me rakastetaan ja laitetaan hänet ensimmäiseksi. Aina uudelleen ja uudelleen. Rakkaus olkoon meidän motiivi myös tässä työssä. Ja Jumalan tahdon tapahtuminen myös maan päällä niin kuin taivaissa. Olkaa siunattuja jokainen runsaasti. Moi moi!